Onpa raikkaa makusta. Katti tää. Tää on aina slimppari. Rasputin is the last of the war mines. They were the greatest defense systems ever devised. A massive network of satellites and doomsday weapons built to protect humanity. Crota's army gathers near one of the war mine's hidden bunkers. We cannot let the Hive destroy Rasputin, or worse, control him. There's a secret entrance to the war mine's bunker beneath the Forgotten Shore. Stop the Hive from reaching Rasputin. Mihin vittu se? Tännehän se. Rasputin remains silent, but still fights to protect us. We cannot let Crota's army find a way around the war mine's defenses, or Crota's disciples will flood the earth. Vittu se taas tää tanssitehtävä. Music. Rasputin's in trouble. I've never known him to welcome visitors. Find the control room. Taas tuo vitu räkänokka. Sama vitu räkänokka päivästä toiseen tässä vitu pyöri. Morjes. GP taisteli. They found a way inside. Mene siihen saatana vitu sikamulkero raiskaamaan se äiti huoras saatana vitu urpo. Se et saatana, se et kykene mihinkään muu kuin äitinsä vitu saatana raiskaamaan se äitin vitu saatana huoran perkeleen niin. Oho. Joku saatana vammanen neekeri käynyt raiskaa se suu äitis saatana niin. Sitten sieltä on tullut tommonen saatana vitun vammanen pentu ulos sieltä vitu persereistä. Vitu tuppikulli panu vittu. Taas tuo vitu saatana vitu vammanen räkänokka tuli taas tohon. Alkoi turpansa taas saatana. On kateellinen paska, on. Pillu saa vittu, niin pitää vittu äitiin vittu käydä nykimässä villoihin saatana. Saatana vitu villisika saatana. Ai niin meillä on se kuplasysteemi nyt käytössä sitten, joo.
On. Joo, ei nyt on mä nyt tarkastelen kun tää lähtee vielä. Ei joku ne, tää toinen. On se tuo saatana räkänokka, se on joku 15-16-vuotias pikkupentu, mikä se soittaa saatana turpansa taas. Pikku pippelit siellä, kato taas. Laita se striimi päälle ja laitahan sinne sen. Laita se pänät päälle. Something's wrong. Mitä? Kuka laittoi pänän? Niin, no ei se kun se räkänokka taittaa uudeta. Joo, noista pitäis välittää noista vitu pikkupippeli räkänokista saatana. Mitä on kato tommosia? Tuo jätkä munaako kusemista varten saatana. No sieksi se oli. Mie rupesin jo vittu antaa nyrkkiä saatana, että kuka sit tuli. Jos sitäkään. Epäilen. Siis mitä sä sanot, kuka on laittanut pänät päälle? Niin? No. En me tarvitse pänää laittaa, siellä on pänät päällä jo. Niin, tuleehan se sitä satana räkänokka saatana suuta soittamaan taas. Se on joku, se on pikku... No. Ei, mutta kato, se on pikkupentu, niin ei se tajua mitä se tekee. Se ei ole rikollisesti vastuussa vielä ollenkaan tuo. Se on se pikkupentu, mikä siinä on käynyt aikaisemminkin se 14-vuotias, 15-vuotias, mikä tuo on. Varoittei, mutta siellä on porukkaa nyt ihan vitusta. Joo. Se tulee aika vihaisesti, tulee kiinni nuo paskapäät. Joo, minulla on tää... Mene vittu se vitu sapelis kanssa. Niin on ne räkänokat sellaisia. Kun ei oo muuta elämää kuin tulla turpaa soittamaan saatana, niin... No nyt tuli pontti siitä. Joku tuli... Pontsukka tuli siitä, katsotaan mikä siitä tulee. Saa nää... Hetki näis me oikein, näin, tossa on he panoksi.